valitettavasti jonkun verran ollut se, että olemme pitäytyneet vanhaan. Me teimme Oulujoilla syksyllä 2007 aika radikaalin muutoksen toimintakulttuurissa. Ajatellen tätä visiotamme, että kun meidän olisi pitänyt vanhan perinteisen tavan mukaan muodostaa syksyllä kaksi erillistä kolmatta luokkaa, että laitoimme tämän kolmannen alkavan ikäluokan yhtenä suurryhmänä alkamaan työ. Ja saimme tälle alkavalle luokalle ja jokaiselle oppilaalle henkilökohtaisen kannettavan tablet-PC:n. Tällä meidän ratkaisulla pyritään siihen, että kun opettaja on kaksi, he saavat koko ajan, koko työpäivän ajan tukea toiseltansa. Olemme huomanneet, että opettajien ikään kuin tämmöinen innovatiivisuus lisääntyy, jaksaminen lisääntyy, työmotivaatio on kohonnut, kun ei opettaja purra yksin. Oppinut tällaista erilaista opettamisen tyyliä, eli sitä, että opettaja ei olekaan se vaan, joka seisoo siellä, vaan on enempi tämmöisen tiedon hakemisen ohjaaja, ei vain sen tiedon tarjoaja. Sitten toisaalta tämä henkilökohtainen tablet-PC, se on minusta jo sillä lailla nykyyhteiskunnassa täyttä arkipäivää työelämässä, niin sen täytyy olla niin myöskin koulussa. Haimme sitä näkökulmaa. On oppilailla niin kuin meillä on ollut iät esimerkiksi koulukirja tai penaali käytettävissä. No sitten hänellä on tullut aivan uusia mahtavia taitoja ja tekevät aivan upeita töitä. Esimerkiksi me on käytetty Microsoftin PowerPointia, Movie Makeria, OneNotea. Tällä hetkellä kokonaisuudessaan vaikutelmat ovat meidän mielestä hyvin positiivisia. Koulun kannattaa hyödyntää ne välineet ja oppimista ja opetusta helpottavat keksinnöt, mitä on tehty. Että kaiken kaikkiaan koko se semmoinen toimintafiilis on ollut hyvin positiivissävytteistä ja oppilaat ovat kokeneet uusia asioita, motivoituneet jatkamaan, yrittämään entistä enemmän, aivan niin kuin me opettajatkin.